Terve. Tällä kertaa ollaankin sitten täällä Nurmijärven rajamäessä. Erkki Helminen, me ollaan tosiaan nyt tultu tänne rajamäkeen hiihtämään. Mistä tässä tilaisuudessa oikeastaan on kysymys? Tässä on vaan semmoinen tallaajien hiihto. Yritetään hiihtää kaikki 15 miestä 50 kilometriä. Ja nyt kun nämä kaikki hiihdot on peruutettu, niin järjestettiin sitten tällainen oma virtuaalijuttu. Ja tämä oli tuolta Wordloppetteja, kun ollaan käyty, niin sieltä tuli ilmoitus, että saa käydä näinä päivinä hiihtämässä, ja me ollaan ilmoittauduttu nyt osa porukkaa sinne Kanadaan. Tosiaan meitä on tässä reilu toistakymmentä Kalevan kiertäjä Tuusulan tallaajaa, ja niin kuin näkee, niin vauhti on mitä mainioin tällä porukalla tässä, että tämä on kyllä ihan, saa nähdä miten mä pysyn tässä porukassa perässä. Vauhtia näyttää olevan tasatyönnöllä mennään, että ollaan jonkin matkaa tosiaan hiihdetty tuon Rajamäen keskustaan, tuossa kauppa tuolla taustalla, ja tästä lähdetään sitten takaisin. Tässä sitä matkaa mennään vaan varmaan jo semmonen reilu puoli tuntia tässä on hiihdetty, ja ihan mukava keli mukavassa porukassa. Ladun vaihto, näin sitä mennään. Tässä on semmoinen kympin verran tullut hiihdettyä, ja täytyy tulla välillä juomaan, ja tietysti perinteinen kuntoilija juoma on tämmöinen mustikkakeitto. Tosin nyt mulla ei ole numeroa tässä, mutta onhan se otettava vähän mustikkakeittoa tässä. Näin muuten kivoja tommoset pienet termoskannut tässä. Mustikkakeitto pysyy hyvin lämpimänä, ja tosiaan kymppi takana, ja katsotaan nyt sitten mitä tässä vielä jatketaan. Kavereilla on tosiaan tarkoitus 50 hiihtää, en tiedä jaksanko. Tuossa kun mä kävin äsken juomassa, niin kaverit jatko matkaa, ja nyt mä olenkin sitten täällä yksin omineen, niin täytyy katsoa löytyykö porukkaa, mutta jos ei löydy, niin hiihdellään täällä sitten ihan omia reittejä. Nyt mä oon tullut tällaiseen kohtaan, tuossa näyttää lukeva Sääksjärvi 1,2 kilometriä, ja en tiedä sitten, että koska on lähtenyt porukka tämän Sääksjärven suuntaan, niin lähden sinne. Jos ne on sinne menneet, niin ainakin tulee vastaan. Täytyy lähteä katsomaan. Tässä olen muutamalta kysynyt, että onko isompi porukka edessä, niin olet sanoneet, että tuolta löytyisi edestä isompi porukka. Saas nähdä, löytyykö. Löytyhän nämä miehet lopulta, ja pääsin tänne. Sääksjärven maisemiin. Tästä on vielä
parisen kilsaa tuohon majalle. Saa nähdä sitten, että onko meillä tässä majalla pieni tauko. Takana noin parikymppiä tullut hiihdettyä ja taas tultiin tähän majalle ja ei muuta kuin tätä mustikkasoppaa naamaa ja matka jatkuu. Ehkä tässä vielä keelikin täytyy ottaa. Joo, tää keelikin tähän väliin saa vähän energiaa tässä. Mites kuvaisit näitä latuja? Helppoja latuja. Oikein kuntohinta. Hiihtäjän paratiisi. Nämä on helppoja hiihtää. Ei liikaa isoja mäkiä. Minkälainen lenkki vielä edessä? No, tarkoitus olisi lähteä Käpylänummen lenkki hiihtää ja sieltä sitten kääntää tuonne Herusi, joka on 5 kilometriä suuntaansa. Eli ehkä semmoinen 15 kilometrin lenkki lisää tähän. Meidän toinen rinki tässä lähti, vai oikeastaan jo kolmas, kun tuli kaksi kertaa käytyä tuolla huoltopisteessä ja nyt sitten vaan, niin kuin Kimmo tuossa äsken sanoi, niin ehkä se on 15 kilsaa edessä. Taittuu tässä vaan. Ja aurinkokin väittää tulevan tuolta piristämään meidän päivää. Me ollaan mailta tultu 5 kilometriä. 4.88. Kiva pieni mäki. Tää on tosiaan 7 väliksen reittiä tässä ja ollaan tultu tänne Herusten tien varteen, eli Herusiin. Ja pojat sanoivat, että tässä nyt on 30 hiihdetty tässä vaiheessa. Ja täytyy kyllä tunnustaa, että Saarisen rupeaa jo vähän hartioissa tuntumaan tämä matka. Mutta ilma on mitä mainio, aurinko tulee tuolta esiin. Mikäs on hiihtäjä hiihdellessä, kun latu hohtava alla. Mutta jonkin verran tässä on roskia kyllä tullut noista puista. Pieni miinus näin Nurmijärven kunnan näille latumiehille. Voisi vähän useamminkin ajaa näitä, varsinkin luistelupaana. Mut matka jatkuu taas tässä kohta. Hiihdetty 35 kilometriä, porukka lähtee vielä tuonne märkiön lenkkiin kiertämään, mutta
mä oon sen verran pehmo, että mä oikaisen tuosta tuonne autolle. Eli tästä se välillä ehkä parisenkin jossain autolle. Kauanko ajattu vielä jatkaa? Kyllä, me se yritetään siihen 50 nitkutella täällä, katsotaan. Joo, eli tästä tosiaan on kehityksen majalle 2,2 kilometriä, niin lähden mä kokeilemaan sinne sitten menee. Kyllä täytyy tosiaan sanoa, että nyt tuntuu, että reilu 30 kun on takana, niin ei tää ihan helppoa ole kyllä. Pisin lenkki, mitä mä oon tähän mennessä tehnyt, on vajaa 20. Mutta ei siinä mitään. Tästä me pikkuhiljaa meidän autolle. Pari kilsaa vielä matkaa. No niin, nyt on sitten tää hiihtolenkki takana ja 37 kilometriä täällä Rajamäen maasto ja tullut kierrettyä ja ihan mukava ilma. Tää on aurinko paistanut tässä loppumatkasta ja latukin on ollut suhteellisen hyvässä kunnossa. Ja se, että kaverit jatkoivat tuosta vaan matkaa, ne on kovia kundeja. Mulla tulee nyt 37 kilometriä tässä täyteen. Että tämmönen video tuli tällä kertaa tehtyä. Ensi viikolla sitten on taas toisenlaiset videot, toisenlaiset aiheet. Ei muuta kuin pysy kanavalla ja ei muuta kuin moi moi. Minä lähden nyt tästä kotia saunaan.